Aivan tautista, aivan käsittämättömän tautista. I'm not gonna lie, daughter has it on a yagi, her brain fried. My lady poppin' zenny, other lady poppin' molly, why she waiting on me? Yogi my area, yogi my area, keep on... Akke, mä oon ihan kohta valmis. 20 minuuttia. What's coming? Ja veetin, mä en tiedä. Ottakaa kaikki mukaan, simpparit ja kaikki. Meillä on aika tämmöset isot pyyhkeet täällä hotellilla. Tänään on siis Ake ja Nikolen viimeinen päivä täällä ja viikon sisällä 2 pilvistä päivää. Tänään on pilvistä heti ekana päivänä, kun ne tuli oli pilvistä. Ja meillä sit niinku koko kuukauden aikana on ollut 4 pilvistä päivää. Mut katsotaan mitä me keksitään. Good morning, sunshine. Morning. Mä en tiedä nyt yhtään, mitä me tehdään katossa. Mut joo, mä en tiedä. Haetaanko nyt vaikka alkuun aamukahvit? Joo. Kyllä. Ei small bottle. Yeah. Thank you. Ja niinku mä luulen, että me päätettiin just, tai mä päätin tour guidina, mähän päätän, mä make the decisions, mutta mä luulen, että me päätettiin, että vaikka on vähän tämmöstä niinku pilvistä, niin me mennään johonkin rannalle, missä saadaan makoilla aurinkotuoleilla. Ja toi on muuten tosi outo sana, aurinkotuoli. Aurinkotuoleilemaan. Yeah. Yes, yes. Λοιπόν, έχω ένα σκέτο. For her. Μεγάλα. For him. And then without for me. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στην υγειά σας. Ευχαριστώ. Τόλε μα haluaisin, että kaikki... Mä en kerro tätä nyt teille, mä kerron sitä YouTubelle, koska tää oli niin hyvä juttu. Tolle mä haluaisin, että niinku kaikki tarjoilijat täällä... Mä voin vastata vähän kreikaksi, vähän englanniksi, mutta ne kuitenkin puhuu kreikkaa. Koska mä siis ymmärrän tosi paljon kreikkaa ja mä oon joskus osannut puhua ja mä osaan edelleen silleen tosi vähän. Ja se vähän harmittaa. 8/10. Eiku siis 12/10. Mä oon ihan sekasin. Tää on taas parempi kuin mitä Melin. Kiitos kahvista, Aksel. Kiitos. Me kadotettiin meidän reissukaverit. Ne vaan karkas jonnekin. Ne vaan siis hävisi jonnekin. Mä en tiedä minne. Ne vaan katos. Täällä Kreikassa hätävilkkuja ei käytetä siihen, kun on joku hätä, vaan siis ne on pysäköintivilkut. Vaikka mä niinku turha jätkä onkin, mutta en mä niinku kuitenkaan niin turha jätkä. Joo, tervetuloa hyvät naiset ja herrat Petaanin rannalle. Tää on Petaani. Näyttää siltä, että meidän pitää ottaa kivisattu paperit, että pääsee merenään. Se on helposti ratkaistu, mitä me tehdään. Menetkö? Okei, ei haluttu vetää kivisattu papereita. Mä ootan, että mun palvelija laittaa mun pedin kuntoon. Sit sä saat ottaa aika kauan. Mm. Virkistävää puuhaa. Mitä sä teet? Katon vittu. Me yritän selvittää kotimatkoa näin vihdoin ajoissa. Oh.
alkoi vähän sataamaan ja tuli muutenkin vähän nälkä, niin me tultiin tähän ylös syömään jotain. Mä voisin syödä ehkä jotain kalaa tänään, tai silleen niin kuin jotain seafood. We'll have the grilled frutti di mare, so two glasses of red wine. I'll have a frappe metrio without milk as well. I've been meaning to try it, so yeah, good. I'll try it. Finland. Finland. Thank you very much. Thank you, first off. Tämä, hyvät naiset ja herrat. Leipää, oliiviöljyä. Kiitos. Olipa hyvä. Me päätettiin, kun me tultiin tänne, että huomenna aamulla, Akke ja Nikke lähtee siis huomenna iltapäivällä, niin huomenna aamulla, kun aurinko nousee, niin me mennään siis tonne Eenoksen huipulle, vuoren huipulle, katsoa auringon nousua. Sitten tulee varmasti tosi tosi siistiä ja nyt me mennään kotiin lepäämään, vähän editoimaan ja sitten me sovittiin myös, että tänä iltana me mennään syömään Nutella-pannareita. Olisiko niinku taktisen tauon aika nyt taas ja sit me niin milloin me lähdetään? 7 o'clock 7:30 mennään letuille. Nähdään kun mennään letuille. Thank you. I don't need the banana. Well, I think you didn't shoot that. You shoot. Thank you. Me tultiin pannareille, on hyvä. Nää mun ja Nikolen näyttää vaan niin paljon paremmalta. Siellä on jotain hedelmiä noitten. Niin se on parasta. Ei. Onhan. Meillä on vaan niinku Nutella ja Oreo. Syödään nyt, mä en nyt jaksa kuvata nyt. Oota. Nähdään pian. Sitä mä niinku arvostan täällä, että ne ei oikeesti säästä tällä niinku Nutellalla ja Oreo-keksellä. Tää annos on jopa melkein liian tuju mulle. Mut niinku mä sanoin just näille, että vetää tän aamiaiseksi, niin tulee silleen vähän huono olo. Nyt tuli oikeesti vähän silleen jopa ällöttävä olo. Tää on vähän paha. Me nyt pian vähän suunnitellaan, että mitä me tehdään huomenna. Kuten mä sanon, niin me mennään ainakin tonne vuorelle auringonousuaikaa ja sit me mennään johonkin rannalle, mut mä en tiedä vielä mille, mut jollekin rannalle mennään. Käytiin Nutella-letuilla. Oli tosi hyvää, nyt me ollaan kotona. Iida editoi valokuvia, mä oon editoinut tätä videota. Kello alkaa olemaan 20:20 ja mun pitäisi niinku, meidän pitäisi olla nukkumassa jo, koska me herätään siis 5:00. Aurinko nousee täältä suht myöhään, mikä on hyvä versus niinku Suomeen. Suomessa niinku aurinko nousee joskus, no en edes tiedä, mutta täällä se nousee 6:00. Ei tarvi niin aikaisin nousta, mutta kuitenkin aika-aikaisin. Niin me mennään nyt nukkumaan. Jos oot kattonut tähän asti, tuhannet kiitokset, tykkää videosta ja tilaa kanava. Nähdään huomenna.